Tänään olisi tarkoitus pelaa Agarioita. No niin. Oho, pätkii noin vähän alussa, koska huono netti. Onko pysähdyttäis? Okei, joo, mä en mitään. Mitä selvää? Toivotaan, että nyt toimis. Heti paremmin. No niin. Näin. Nyt pätkii. Vielä lisääkin. Ho. Vahinko. Tai kyllä tuokin mulle käy. Ho. Tästä noin olisiko splitti sitten jossain vaiheessa karkuun. Siinä jos tarvii. No, kumminkin. Syödään täältä vähän porukkaa. Monen sen sijaan me ollaan. Kannata mennä. Ainakaan. Vielä. Mutta karkuun kannattais. No. Yritetään täältä taiteella jotenkin niiltä väleistä. No joo. Mä haluan syödä ton. Nois. Toi ei saa syödä mua. Muuten menisi yllättävän huono. Nyt yritetään kasaantua. Oh no. Oh nois. Karkuun. Voisi sanoa näin. Pikaisesti. Varmaan piti splittaa, koska muuten se syötää. Tällaisen toinen puolisko. Älä yritäkään. No, toi vaan juokse päin. Kun niin nää liukuu, koska on palloja. No mutta jaahas. Oiskos täältä näin? Toi Silvio. Ja näin. Mä oon pitkään aikaa jopa näin iso. No ja kumminkin täältä näin yritetään keräillä vähän. Saa. Oho! Kyllä mä jonkin verran. Toivotaan, että täältä saisi lisää massaa jo vaikka jostain. Tuo meni niitä keltaisia palloja. Tonne ei mennä. No kyllä se on mennä, mutta kun mä tuun todennäköisesti kuolemaan. Karkuun. Nyt jalujaa. Tuotakin karkua. No. Jatketaan. Juu. Ei, en säikähtänyt. Joo, en. Toivotaan, että me saa näin leveliä ja sitten mass boostit. Tai no, ehkä saadaan. En mä halua tavallaan mass boosteja, mutta kyllä se helpottaisi pelaamista huomattavasti. Tuolta noin EA, oisko? Se olisi ihan hyvä saada tuolta. Toi Pro-tio ois ihan nättiä syötävää.
Mä jätän ton puoleen rauhaan. Sitten vaan täältä näin yrittämään. Nyt! Nyt syödään! Paljon! No, 10. Tää on jo mun uutta Oh god! Älä tuu perässä! Älä vaan tuu perässä! Ok joo, tulit sitten. Oh no! Oh god! God! Oh fucking god! No, ei, okei. Juu. Se oli toi peli tossa. Tai siis tää yritys. Mä koittaa vielä tän yhden yrityksen. Ja sen jälkeen on video purkissa. Ja silleen. Pitäis oikeasti hankkia joku parempi juttu tähän näin, että saisi äänenlaadun isommaksi. Hei. Feliisasko täällä? Näköjään. Kiva. Meikäläinen paloi kohta noin. No niin. Nyt soitan näin. Me päästiin yhden levelin eteenpäin ja 50 kolikkoa lisää. Minkälaista kohan täältä tulee? Ei ole vielä tullut mitään. Ovnet. Mä oon ovnannut. No, tästä näin uudella skinillä lähettiin hyvä meininki. Jatketaan. Tuo on hiukan liian iso meille. Ja, no, kumminkin kerätään täältä näitä pikkupalloja. Ja sitten ruvetaan vasta menee nyt karkuun. Yli 100 massaa. Nyt voisi ruveta. No niin, tule nyt sieltä pois. Näin. Sä oot mun aamupala tällä kertaa. Ei kun päivällinen. No. Tuo oli lähellä. Au. No. Tää video oli tässä. Joten moikka. Moi.